Joo, tässä taas. Mä olin aiemmin puhunut siitä, miten Saudi-Arabiaan ja Iranin välillä on jännitettä aika pahasti. Mutta nyt nähtävästi Kiina on tehnyt jonkinlaisen sopimuksen. Sanotaan, että se on saanut jonkinasteisen niin kuin rauhansopimuksen tai ainakin jonkinlainen diili niin kuin näiden kahden välille. Eli poikkeuksellista. En olisi itse asiassa tätä nähnyt tuleva ihan heti sinänsä. Eli tässä on joitain seurauksia, on esimerkiksi Jemenin sisällissota kai vähän rauhoittumassa sinänsä. No hyvä niin sinänsä, siviileillä aika paskamainen tilanne siellä sinänsä. Mäkin muutaman jutun tehnyt sitä Jemenistä hyvin paljon niin kuin erilaisia aatteellisia, ideologisia, uskonnollisia ja etnisiä jännitteitä siinä maassa. Niin kuin, se ei ole kokonainen maa, vaan sillä on erilaisia muuta, mutta ehkä tämä hieman rauhoittaa sitä. Että tässä tapauksessa aika hyvä juttu sinänsä, että jotain rauhoittumista on käynyt siellä. Ja ehkä tässä vaiheessa jonkinlainen sopimus niin kuin Saudi-Arabian ja Iranin välillä pitäisi jonkin aikaa. Mutta no, miten tämä sitten vaikuttaa kokonaisuutena? Vähentääkö se jännitteitä Lähi-idässä vai lisääkö niitä? Jotkuhan mäkin olen tehnyt juttuja siitä, miten Iranin ydinohjelma pidetään vähän uhkana sinänsä. Miten Persialahden maat oli yrittänyt liittoutua Israelin kanssa Irania vastaan, että onko se liittoutuma enää tarpeellinen. Katsoko Israel, että nyt se on uhattu. Se on jo Venäjän kanssa vähän etääntynyt ja ehkä aseita alkanut viemään Ukrainaa. Ei vielä, mä en tiedä, oliko ihan täyttä varmuutta tästä asiasta, koska Venäjä tekee Iranin kanssa yhteistyötä. Eli onko tässä Kiina ottamassa Saudi-Arabia ja muita leiriinsä Venäjän kanssa tai muita vastaava. Tosin pitää muistaa, näillä suurvalloilla ei ole liittolaisia, niillä on intressejä. Joissain tapauksissa ne menee yhteen, joissain tapauksissa ei. Eli tässä on nyt vähän mielenkiintoista katsoa, mitä on tapahtunut. Mutta Kiina kumminkin haluaa, että Lähi-itä olisi jossain määrin rauhallinen, että se saa sieltä sen energian. Jotkut sanoo, että se yrittää nyt tässä, jos Iranin kanssa saa sopimuksia aikaa, ja Pakistanin ja Afganistanin kanssa, niin saisi ehkä öljyä ja raaka-aineita suoraan. Ei tarvitsisi mennä sitä Intian meren niin kuin vaarallista reittiä pitkin, jonka Intia ja Amerikka ja länsimaat pystyy laittamaan kiinni. Koska Kiina on hyvin energiariippuvainen maa ja se tarvii monia aineita, mitä vapaakauppa tuo. Ja nyt se on vähän niin kuin tukalassa tilanteessa. Ja ehkä tukalassa tilanteessa oli myös tietyllä tavalla Iran. Sisäiset levottomuudet edelleen jatkuu sinänsä. Hallinto tarvii enemmän resursseja pitääkseen ne kuin purissa ja pitääkseen itsensä vallassa. Eli tässä on tietynlainen riski kanssa sinänsä. Eli tässä nyt nähdään, että miten tämä Kiinan pehmeä voima toimii tässä vaiheessa. Niin, ja kuinka pitkään. Pitää muistaa, Lähi-idässä liittolaisuudet, no niin kuin yleensäkin, no, ne kestää sen aikaa, mitä ne kestää. Mutta ehkä tässä vaiheessa mun pitäisi olla iloinen kai tietyllä tavalla siitä, että jännite on Saudi-Arabiaan ja Iranin välissä niin kuin rauhoittumassa ja ehkä Jemenin sisällissota vähän pysyisi matalammalla. Eurooppakin tarvii energiaa sieltä, varsinkin kun Venäjä on poissa, mutta tiedän häntä, miten tässä nyt käy sinänsä. No, jotain on tapahtumassa kenties. Kiina yrittää saada vaikutusvaltaa nyt Lähi-itään, koska Yhdysvallat on vetäytymässä sieltä. Yhdysvallat on energiaomavarainen. Ja jollain lakimuutoksella, kun presidentti voi sanoa, että Yhdysvallat ei vie energiaa muuhun kuin omalle itselleen ja omalle lähialueelle. Siinä vaiheessa siellä on energiahinnat halpoja ja Lähi-idässä ja maailmalla korkeammat, jos tapahtuu jotain ikävämpää. Eli kaikki on nähnyt, USA on poistumassa. Uutta vallanjärjestelyä Lähi-idässä muodostuu, ja Kiina haluaa olla osallinen siinä. Mutta niin kuin sanoin, kauan tämä sopimus ja muut vastaavat pitää tai kestää. Jotkut sopimukset voi kestää vaan sen aikaa, kunnes muste on kuivunut. Toiset voi kestää vuosikymmeniä, jopa vuosisatoja. No, katsotaan, miten tässä käy sinänsä. Itse en kyllä hirmuisesti löisi vetoa siihen, että ne on kovin pitkäikäisiä. Mutta katsotaan nyt. Tässä kaikki. Jatkoja.